Siitä palautettiin tuota viikkoaski. Onneksi ei tuohon tupakkiin ole jäänyt sillä sillan koukku, että sitä tarvii jatkuvasti polttaa. Se riittäisi yhden askin polttaa, eikä tarvitsisi kyllä sitäkään polttaa, ei sen puolella. Semmonen. Pikkusen on niinkö... tuulinen tämä juhannuskeli. Hyvähän tuo kuitenkin, ettei lunta sai. Sitten voitaisiin puhua ilmastoinnin muutoksesta. Se oli, mikähän vuosi se oli? Oliko se 13? No, hetkinen, mitä ihan miettii. 13 vuoden kesä se taisi olla. Oltiin tuota Rukalla mökille. Parvekkeenoverausta piti kahtaa tuota tosiaan, että rilliä, että millä alkaa olla pihvitkään tavallaan mitä. Räntää tuli vaakatasossa. Ei tämä nyt ihan niin kylmä ole kuitenkaan, mutta ei mikään lämminkään. Ei vissiin ole. Olikaan joku 14 astetta vissiin lämmin. Vai eipä se näytä kovin kaksiselta tuo taivaskaan nyt. Semmosta. Ihan omikseen on. Ei oo. Ei oo tuota... oma aato pihalle. Paleelle. Piti laittaa itse asiassa niin talvella tilasi tuota peispoltakin. Hoksi minä, että pannaanpa tämä päälle nyt. On tuota. Sen verran tuulistat. Ei teepaita päällä tarkene. Minä kävin tuossa joku aika sitten postilaatikolla kävelin mutkan tuossa. Niin ihan rupesin puistattamaan, kun oli niin kylmä. Horkassa makasi tuossa sohvalla. Semmonen tosiaan, tämmösen tosiaan tilasi kokkeeksi. En tiedä näkyykö ne selkäpuolelta mitään. Itse en kehannut lähteä mihinkään. Enkä pyytää mitään kauheata porukkaa tänne. Ottaa ihan chillisti. Vähän grillata tuossa jonkun ajan päästä. Pirun mäkäräiset. Miten nuo mäkäräiset purree tämmöisellä tuulla? Niin, rilli jos sytyttelis. Ostin ihan kuule, muistin jopa hiiliä ostaa. Sytytysnestettäkin on. Nää on niin huono rillaamaa, että sehän on tämä juhannus oikeastaan ainut, milloin tulee rillattua. Semmosta. Ja rilliähän ei laiteta sitten, kun jos makkaraa syödään, niin hiilosmakkara on ainut oikein. Niitä pihvimakkaroita ei syöppiruukka. Pihvit lämmitetään pannulla, ei rillissä. Minä en tykkää niistä. Pihvimakkaroista, ne on semmosia. Se ei oo se suutuntuma oikein semmonen. Niin kuin silloin kummelissa oli Matti näsässä, niin, se sitä HK sinistäkö se oli. Ei saanut tietenkin, eikä nyttenkään mainosteta. Niin, tämä HK sininen, että se on niin kuin linnunmaita, silkin pehmeä, että ei rusahattaa takahampaa se. Luokitukset meni niin väärinpäin makkaroissa, että A ja B luokka ja just väärinpäin, niin se sanoo sitten. Semmosta. Jos tässä jonkun sarekin ottaisi illan päälle.
ottaa chillisti. Aloitin muuten Netflixistä kahtomaan tota... mikähän se oli? Hitler... Ei Hitler, tuo... Mikähän se oli, joku natsismi? Joku se oli uusi tullut dokumenttisarja, niin sitä on kahtonut. Niitä on tullut katsottua niitä. Kolmannen valtakunnan dokumentteja läpi. Yhdellä on yritys sekin. Oli silloin aikana ja eiköhän tuo ole yksi maailman kuuluisimpia historiatapahtumia. Niin. Tullut kyllä aika hyvin katsottua ne dokumentit. Niitä tosiaan katsellut tuossa. Mikä se oli? Alkoiko se neljäs jakso nyt siitä? On joku tunnin mittaisia jaksoja Netflixissä. Niin. Se oli nyt tämän, oliko se tämän päivän yhdeksänneksi katsotun tuota sarja. Semmosta, enkä minä tota sen kummempaa, eikä mulla kyllä ollut mitään tarkoitustakaan. Muuta kuin toivottaa hyvää juhannusta ja katelkaahan videoita ja tilatkaa puseroita ja siellä on videon esittelyvideo, tuo videona niin on paitatillausvideon. Sieltä löytyy kahvikuppeja ja termosmukeja ja muutama sortti on teepaitoja tosiaan. Rohkeasti vaan tilaamaan. Ensimmäinen tilaus on tulossa ja toiseenkin on tullut jo. Toiseenkin tilaukseen on tullut jo hyvästi tilauksia. Sitten näitä lakkeja on sitä kanssa saapi. Tämä on se koko harma. Toinen on sitten semmoinen, missä on musta lippa. Oottahan te kahtonut tietenkin videota. Niin. Laitanko minä silloin tästä lippalakista? En tainnut laittaa lippalakista. Laitanko minä hintaa mihinkään video? En muista. 40 plus postikulut. Tämä on broderattu lakki. Tämä on ihan... Näkee niin kuin sisältä, että se on. Ei ole mikään koho painettu lakki. Ja se musta teepaita, niin se oli kyllä hieno. Vaikka tosiaan niin kuin videolla sanoin, niin en tykkää sitä mustasta, mutta siitä tuli kyllä ainakin tosiaan siinä suunnittelukuvassa niin hyvä. Hyvä, niin jos sen ottaa sen mustankin siihen valikoimaan matka. Semmosta. Eikä siinä. Hyvät Jussit. Elekää hukkuko, elekää hypätkö päällä vetteen ja eikä jalat eilläkä millellään kahlatkaan. Ja saanokaa ja syökää ja juokaa ja nauttikaa tuota juhannuksesta. Jatketaan eteenpäin.